Hei, kaikki! Jos kaipaat syvällistä viisautta, mutta et jaksa tylsiä oppikirjoja, tämä on sinua varten. Sukelletaan yhdessä henkisen seikkailumme seuraavaan lukuun. Tämä ei ole vain oppikirjoista ja kokeista, vaan elämän mysteerien avaamisesta. Jokainen hetki, olitpa sitten meditoimassa, pohtimassa tai vain unelmoimassa, on askel omalla polullasi. Muista, ettei ole kyse vain vastausten löytämisestä, vaan myös oikeiden kysymysten esittämisestä. Mikä on sinun tarkoituksesi? Miten voit luoda syvemmän yhteyden ympäröivään maailmaan? Tässä osassa tutkimme niin muinaisia filosofioita kuin nykyaikaisia käytäntöjä ja kaikkea siltä väliltä. Tietoisuusharjoituksista aina muinaisten viisauksiin, tämä matka on tarkoitettu rikastuttamaan sisäistä maailmaasi. Joten nappaa muistikirjasi, etsi mukava paikka ja jatketaan tätä uskomatonta matkaa yhdessä. Sielusi on valmis seuraavaan lukuun. Entä sinä? Pysy kuulolla saadaksesi lisää oivalluksia ja muista, tämä on vasta alkua. Jatka tutkimista, jatka kyseenalaistamista ja ennen kaikkea jatka kasvamista. Nähdään henkisen kasvun sarjamme seuraavassa osassa.